tyttökämppää, niin on pari kuukautta ehtinyt harjoittelemaan joukkueen mukana. Millainen fiilis on jäänyt? Siis tosi hyvä fiilis, että en tosiaan ihan tiennyt mihin olin tulossa, kun osallistuin tähän, mutta tosi positiivisesti siis on yllättänyt ja motivaatio tuntuu, että kasvaa päivä päivältä. Nyt viikonloppuna sait vähän esimakuolista liikavauhdista ja kanssa harjoituspeleissä, niin miltä se tuntui? Se oli erittäin tehokas setti, että voin sanoa, että maksimit paukkuu aika nopeasti, että hirveän intensiivinen tahti siinä pelissä, mutta tosi hyvä kokemus, siis tosi hyvä kokemus. Että on tosi iloinen ja semityytyväinenkin omaan suoritukseen. Tästä hyvä jatkaa. Miten sä näet itse pelaajana? No, mä näkin sitten sellaisena, että mulla on tosi paljon potentiaalia kehittyä, koska mä oon aina tosi innokas oppii uutta ja niin kuin katsoa muita ja kopioida muita. Ja sitä kautta löytää se oma tyylinen. Onko tässä vaiheessa jotain konkreettisia tavoitteita alkavalle kaudelle? Joko joukkueen osalta tai henkilökohtaisella tasolla? No, ehkä henkilökohtaisella osalta olisi, että ehdottomasti ansaita paikkaa avauskokoonpanossa jossain kohtaa. Joo. Millainen kuva tästä joukkueesta on muodostunut treeni kuukausien myötä? Erittäin kannustava. Positiivinen ja mä tykkään siitä, että jokaista viedään eteenpäin tosi henkilökohtaisella tasolla. Et joo, muutama sana Tytistä. Niin Tytti, onko tämä tuli tietoisuuteen viime kesänä, kun NJS:stä kävi pelaajia meidän harjoituksessa. Ja Tytti oli mukana meidän muutamassa pelissäkin, koska oli yhdessä. En nyt muista, monen kahdessa pelissä taisi olla mukana. Osoittiin niin niissä treeneissä ja sit siinä pelaamisessa semmoista niin hyvää piirteyttä ja haluaa niin mennä eteenpäin. Ja jotenkin siitä jäi niin positiivinen fiilis, että kun kausi oli mennyt ja sitten ruvettiin joukkoja kasaamaan, niin pohdittiin, että otettiin Tyttiin yhteyttä ja päätin ehdottomasti. Sitten soitettiin Tytille, että Tytti oli vähän kaksi, että lähteekö mukaan, uskaltaako lähteä, mutta Tytti on rohkea pelaaja ja otti haasteen vastaan ja lähti mukaan. On nyt pärjännyt hyvin treeneissä ja mun mielestä on ollut koko ajan niin kuin todella positiivinen niin kuin meille. Ja Tytillä on paljon hyviä ominaisuuksia ja Tytti on rutinoitunut pelaaja. Ja sitten pelannut paljon, pelannut Kouvolan Susis ykkösessä joskus aikaisemmin ja nyt sitä NJS kakkosesta ja nyt sitten lähtee kokeilemaan tasolla liigassa. Ja mun mielestä niin kuin, mä uskon, että Tytillä on mahdollisuus siellä pärjätä. Et sen takia me kyllä otettiin Tyttää mukaan, että me nähdään, että siinä on kuitenkin sellainen pelaaja, joka haluaa vaikka joo, jos suht kokenut pelaaja, mun mielestä on vielä vuosia vielä peliä edessä, jos vaan haluaa olla mukana ja nähty, että siinä on potentiaalia.